Heipä hei, tässä Sini Sieppi, tervetuloa tänne mun YouTube-kanavalle. Tänään ajattelin puhua kaksoisliekeistä johtuen siitä, että taas on 11.1. tulossa liekiilta ja ajattelin, että otetaan siihen teemaksi magnetisointi ja puhutaan vähän, että mikä on liekkisuhteen ja tällaisen myrkyllisen suhteen ero. No joo. Mistä mä tiedän, että mä olen liekin kanssa tekemisissä, enkä vaan tällaisen myrkyllisen, narsistisen kumppanin kanssa. Molemmat suhteet sekä tämmöinen niin kutsuttu traumakiintymys että liekkisuhde voivat olla hyvinkin intensiivisiä ja laukasta vahvoja tuntemuksia. Mutta tässä liekkipolussa on semmosia muutamia spesiaalijuttuja, mitä ei muissa suhteissa ole. Ja molemmat suhteet tai mikä tahansa ihmissuhde, parisuhde, niin siinähän on aina se romanttinen kuplavaihe ensimmäiseksi. Ja liekeillä tämä kuplavaihe on tietysti paljon intensiivisempi kuin tavallisessa suhteessa johtuen siitä, että liekki on sama sielun energia kahdessa eri kehossa ja siinä tapahtuu yleensä se sielun tunnistamisen prosessi. Sielu tunnistaa alitajuisesti itsensä siinä toisessa kehossa ja siitä syystä se yhteys on niin intensiivinen siinä kuplavaiheessa varsinkin vielä sen jälkeen, kun siinä tapahtuu yleensäkin tämä erkaantumisen vaihe, jossakin vaiheessa se sielun tunnistaminen väistämättä johtaa siihen, koska täytyy muistaa se, että liekin tehtävänä on herättää ekotietoisuudesta sielutietoisuuteen, erillisyydestä ykseyteen. Liekki on ylösnousemuskumppani. No miten se ylösnousemus oikein tapahtuu? No sehän tapahtuu sen ekon kuoleman, tai sanotaan lainausmerkeissä, koska eihän se eko lopullisesti kuole, vaikka se mieli voikin vaieta. Sä pääset ulos sieltä sun mielen matriisista. Tämä on se kaksoisliekin tarkoitus ja tehtävä. Ohjata sinut ulos sieltä sun mielen vankilasta ylösnousemukseen. Ja sen takia liekki herättää henkisesti. Tämä on se ero verrattuna johonkin muuhun suhteeseen. Kun mä oon tuossa liekkimerkit-videolla käynyt läpi niitä liekkimerkkejä, kuinka siitä liekistä ei voi päästää irti, kuinka siitä ei toivu ennen kuin on hiffannut, mistä tässä oikein on kysymys. Miten siitä liekistä voisi päästää irti, kun on kysymyksessä sama sielu? Että sinä voi itsestäsi päästää irti. Tässä ei ole kysymys irti päästämisestä, vaan heräämisestä. Heräämisestä sieltä erillisyyden unesta yhteyteen ja ykseyteen. Henkisen prosessin tietoiseksi tulemiseen, heräämiseen, itsen löytämiseen, valaistumiseen, miksi sitä haluakaan nimittää, niin siihenhän kuuluu tämä yhdistyminen sieluun, pyhä liitto oman hengen sielun kanssa. Ja tämä on se, mitä ihmiset oikeasti janoaa kaivatessaan niitä henkikumppaneita. Toivotan, että löytyisi joku, joka on minun itsenilainen, joku syvempi yhteys. Tiedän, että jotakin syvempää yhteyttä on olemassa, mutta missä se on? Onko se tuon kortin, tuon ihmisen, tuon asian? Minkä takana se oikein on? Ja jos me ollaan kuultu liekeistä tai sielun kumppaneista tällä henkisellä polulla, ennen kuin sitten huomataan olevamme
oikeasti liekkipolulla ja oksat pois, niin me voidaan ajatella, että se liekki on se ultimaattinen romanttinen kumppani, joku ihminen, joka ei meitä hylkäisi, vaikka on hylkäämisen kokemus lapsuudessa, niin se on se yksi ihminen, joka ei hylkää, se on se prinssi. Prinssi, joka tulee pelastaa, ja mä näin tässä yksi ilta nukkumaan mennessä sellaisen näyn tämmöisestä rukista ja värttinästä, ja mä mietin, että mikä ihme tämä näkyy oikein onkaan, ja sitten minä muistin, että mikä se olikaan se sellainen satu, missä se prinsessa pisti sillä värttinällä sormeen ja nukahti, ja sitten minä aloin googlettelemaan, ja hyvänen aika, sehän on se prinsessa Ruususen satu, ja katsoin sitten, että tässä nyt henki yrittää jotakin merkittävää näyttää tämän symbolisen viestin avulla, niin hiffasinkin sen sitten siitä. Ruusunen nukahti 100-vuotiseen uneen, josta tosi rakkaus hänet herätti. Joo, me ollaan kaikki enempi tai vähempi unessa niin kauan kuin me uskotaan tähän illuusioon, 3D-matriksiin, eletään mieleen ja persoonan kautta luullen, että me ollaan näitä kehoja ja mielikoneita, persoonia. Mutta mä kysyn sulta, jos muisti poistettaisiin näin, jos me voitaisiin nollata kaikki muistot, kaikki menneisyys tässä hetkessä, niin etkö sinä siitä huolimatta jäisi jäljelle? Se osa, joka jää jäljelle kaikkien niiden ajatusten, tarinoiden jälkeen, se joka on tietoinen osa, se joka katsoo, tarkkailee, näkee, kokee, se on se sun todellinen olemus. Mutta me jäädään ekotietoisuudessa kiinni näihin tarinoihin, samaistutaan näihin roolihahmoihin, kuvitelmiin. Kunnes sitten tulee joku tällainen herättäjä tai pysäyttävä kokemus, jokin, joka saa aikaan meissä sen heräämisen prosessin. Ne meidän ekon kerrostumat, ne on niin kuin kuori munan ympärillä. Ja siellä on sisällä tietystikin se meidän todellinen olemus. Mutta jotta se todellinen olemus voisi kuoriutua sieltä, niin kuin pikkulintu munasta kuoriutuu, niin täytyy sen kuoren murtua jollakin tavalla. No sen kuoren voi murtaa monikin asia, sen kuoren voi murtaa jokin menetys, vaikkapa läheisen kuolema, tai sitten sen voi murtaa kaksoisliekki. Toimittaessa sen herätyksen ja miten se liekki herättää, niin se sillä tavalla, että sielun tunnistamisen prosessin jälkeen ne ydinaavat, haavat aktivoituvat, ja kun se tyypillisin ydinhaava on se hylätyksi tuleminen, niin sitten se liekki tietystikin hylkää ja nämä kaavat lähtee puhdistumaan, siirrytään tämmöiseen detox-vaiheeseen,
detox-vaiheeseen, jolloin sieltä pääsee ihan DNA-tasolta asti vapautumaan ne menneen elämän ja tämän elämän ja kaikki mahdolliset jutut, mitä sillä onkaan sitten, niin pääsevät ne kaavat sieltä pyörimään ulos. Ja se kiputila, mikä tästä aiheutuu sielun mustassa yöstä, se on yleensäkin niin intensiivinen, että siinä täytyy alkaa tekemään jotakin henkistä työskentelyä. Tämä on se, mikä erottaa liekin mistä tahansa muusta tämmöisestä on-off-suhteesta. Sinä et pysty tässä liekkieron vaiheessa pakenemaan itseästä omaa tuskaa, vaan alat intensiivisesti työskentelemään, etsimään niitä vastauksia ja niin edespäin. Vastaus löytyy itsestä. Yhteys on sydämessä. On päästettävä irti kaikesta, mikä on ulkopuolella, ja mentävä sinne, missä se yhteys on. Kun sen onnistuu tekemään, niin magnetisoidaan automaattisesti. Sä magnetisoit automaattisesti hyvät asiat, ihmiset, tilanteet sun elämään tarvitsematta tehdä yhtään mitään silloin, kun sä oot siinä sielutietoisuuden tilassa, läsnäolon tilassa, ehjä kokonainen itsesi kanssa. Kun sä pääset siihen sieluyhteyteen, niin silloinhan se peili myöskin magnetisoituu sun elämään. Liekin kanssa se matka on täysin energeettinen, siihen ei liity mitään tällaista niin kuin väkivaltaa tai hyväksikäyttöä tai mitään tällaista. Se ei ole mikään narsistinen suhde, vaan kaikki tapahtuu sinussa itsessä. Se liekki ei tee yhtään mitään, liekki vaan vetäytyy sen prosessin tieltä, sun energia pakottaa sen liekin pois, ja kaikki yleensä vielä, mikä on liekin mukana tullut, niin senkin se pakottaa. Sä tarvitset sen omaan tilaan, ajan, sille henkiselle prosessille, metamorfoosille, transformaatiolle tapahtua. Ja se voi olla hyvinkin pitkä prosessi, mutta mä tiedän yrityksen ja erehdyksen kautta kyllä kaikki ne jipot, että millä sitä voidaan helpottaa ja nopeuttaa, ja mitä siinä kannattaa sitten tehdä, että mahdollisimman nopeasti pääsee takaisin tasapainoon ja alkaa voimaan hyvin ja erillisyydestä ykseyteen. Ja silloin, kun sinä olet ykseydessä, yhteydessä, niin silloin se fyysinen liekkikin voi palata takaisin, ja kaikki ne muut asiat, jotka hänen myötä hävisivät elämästä, voidaan tulla ulos sieltä majan harhasta. Ja tapahtuu tällainen tietoisuuden muutos, mikä on elintärkeä tällä hetkellä, kun me eletään tätä tietoiseksi tulemisen aikaa tässä yhteiskunnassa. Me tarvitaan se tietoisuuden muutos, koska tietoinen ihminen vaikuttaa niin suureen osaan tätä kollektiivia. Ihminen, joka värähtelee pyyteettömän rakkauden taajuudella, niin vaikuttaa 750 000 muuhun ihmiseen tämän Hawkinsin Scale of Consciousness-tietoisuuden asteikon mukaan, joten tämä on elintärkeä juttu, vaikkakin meillä alkaa olla jo tässä vaiheessa riittävästi niitä heränneitä korkeamman tietoisuuden omaavia ihmisiä, niin että maaplaneetta on tehnyt sen valinnan, me ollaan menossa siihen rakkauteen, me ei voida enää
polarisoitua negatiivisesti tässä elämässä. Mutta mä kerron, miten sinä voit olla magneettinen, lopettaa riippuvaisuuden, kaavat päästä vapaaksi, tasapainottaa sun ihmissuhteet, olet sitten liekin kanssa tekemisissä tai muuten vaan haluat siirtyä kohti tietoisempia ihmissuhteita ja tietoisempaa elämää, niin lämpimästi tervetuloa tuohon 11.1. liekki-iltaan. Se on 111222, joten siinä on vahva tämmöinen portaalienergia myös tuossa päivämäärässä. Me voidaan tehdä tällainen energian tasapainotus siinä ja opetan sulle myöskin, että miten sinä voit alkaa hallitsemaan sitä omaa energiaa. Meidän tarvii oppia hallitsemaan omaa energiaa, sillä jos sinä juokset asioiden ihmisten perässä, niin ne juoksee toiseen suuntaan. Tämä on vetovoiman laki. Miten sieltä jahtaamisesta päästään siihen feminiinienergiaan, magnetisointiin? Miten sä voit magnetisoida asiat, luottaa siihen, että asiat tapahtuu, asiat tulevat. Ei tarvitse mennä juoksemaan minkään ihmisen asian perässä, vaan minä voin magnetisoida kaiken tarvitsemani elämään ja elää luottamuksen tilassa. Niin puhutaan tästä tuossa tulevassa liekki-illassa ja kerron sitten vielä lähetyksessä tarkemmin, mitä eroja tähän liekkipolkuun ja myrkylliseen suhteeseen, mistä erottaa, onko tässä nyt vaan tämmöinen myrkyllinen suhde kysymyksessä vai liekkisuhde tai karminen, miksi sitä nimittää, mistä mä oikein tiedän, mitä mulle tapahtuu, onko mä liekkipolulla vai en. Toivottavasti toi tuleva lähetys antaa sulle enempi selkeyttä siinä. Tuu mukaan klikkaamalla tuosta alalaatikosta ilmolinkkiä ja nähdään toivottavasti täällä mun kanavalla seuraavissa videoissa. Hei hei!